Lappeenrannassa on tällainen, että vittuilu on välittämistä. On. Niin sit jos joku on jotenkin mukavaa hymyilee, niin kuin, että mitä se tiedät, mitä mie en tiedä. Mitä Vappu? No ne on niitä lupsakoita. No niitä lupsakoita ihmisiä. On lupsakoita, mutta se on ansa, tiedät, se silleen lupsakka. Se on ansa, sitten tulee lähietäisyydelle, niin pau! Elä mene siihen ansaan, elä mene. Etäisyys. Musta mahtavaa, että meidän piti puhua siis perussuomalaisten vaalitaktiikasta. Me päätettiin puhumaan eteläkarjalaisten lupsakasta nyrkiniskusta.